pelaillaan taas MP3. Älä näytä sitä sun sormia, se on rumias. Minun sormet ovat hienoja pieniä. Nuutti tissari, että nää. Jere Nuutinen, näette vähän se. Ja Search and Destroy. Mä käytän ehkä tätä, mikä tämä oli, en käytäkään. Sori, että täältä suosittu. Mä käytän tämän. Perkku. Mä käytän tämän, mikä tämä on. MSR. Niin. Ja Jere käyttää mun M16A1. Tai 4, en muista. M16A4. Okei, ja heidän pitää räjäyttää pommi. Siis Ehkä kaksi plänttää jo Jere. Mä tapoin ensimmäisen niinku siellä. Jere datas koneella. Mä pelasin CS siinä. Käpperi. Jes, jää. Mä puhuin Nuutista. Mä voin siitä lähentää kesken videonkin näitä kuvaruutuja. Katsotaan tuleeko, ei löytynyt ketään. Se puukotti mut. Vaan kauhei. Ja Jere kuoli. Nälkä. Joo, se oli Jere, kun tappoi hänet. Gammon. Käyttäisikö niinku liivaa yhden sun? Saanko käyttää? Saat. Headshot! Mä otin ton kuvan mulle, siinä on Elite ja jäätelö. Elite ja jäätelö. Eli Elite syö jäätelöä ja se on pro. Onko tämä niinku liiva hyvä? Ako killa, se on pro. Mun mielestä. Pistän siihen vielä Extreme Magin ja se on hyvä sitten. Maybe. Nuutti käyttää mun vanhaa versiota siitä. Jerellä olisi mun uusi versio ja tappaa heti. Kauhe killing spree. Ja first kill. Aivan. Hei, plänää, eiku mun pitää plänää, en mä jaksa plänää. Nuutti, miksi et plänää? Koska mä en jaksa. All I do is dig. Ja Nuutti ragee kuvalleen. Oikeesti, lähettekää. Oikeesti. Ja nyt Ei tätä tappaa. Ja Jere saa turpaas nipulilta. Ja Jere kuoli. Oikeesti, subscribeatkaa, kommentoikaa ja laikatkaa meidän videosta oikeesti. Miksi? Mä tiedä, mä haluaisin sanoa niitä videoita. Ei, pelkää. Varassa tulee Nuutti takas. Jos Nuutti kuolee, mä kuolen häpeästä. Mistä se tuli? Se oli sun koko, ei! Se on tuolla noin. Se näkee, että täällä on joku, mikä tää oli. Jos hei! Tykätkää, jos löysitte sellaisen tyypin, joka tappoi Nuutin. If you want it! Onko se vähän sekaisin? Onko toi Niko sun mielestä vähän sekaisin? Ei. Laittakaa peukkuja, jos löytyisitte Mysterion. Ja Jere tippu kalliolta alas ja Nuutti on vikaa. Eli nyt te ootte kusas. Jos Nuutti kuolee, te ootte hävinneet. Ja se on noin 99%. Mä sanoin, että se oli 99%. Eikö tuolla mikä toinen? Mikä tää nyt on? MSR. Tää on Headbeat Sensor. Oh hell no! LOL. Fuck bitch. Mikä prestikin me ollaan? Me ollaan viitosella. Nekin on vitosella. Eihän oo. Kato paikka. Yksi on vitosella, yksi on ykkösellä. Melkein pääsee viimeisellä. Näytäpäs. Toi XXT Only Locks. Joka menee Planet suojamaan. Jernu etsii vaivaisesti tyyppiä pimeässä, mutta... Ja yritin saada... Ja sai peukun ylös katsojilta. Antakaa armoa Jerelle ja antakaa joku... Kuka tappoi? Nuutti. Kuka tappoi? Nuutti. Hell yeah! Kato tuolta. Kunnon sniper-traistelu. Tuolla on tänään QS! QS! Meaning QXK! Paino kylkä meitä No lähellä. joo, ei kiinnosta. On silleen tälleen. Noniin, let's move on, motherfuckers! Ei niinku tolleen, nyt. Aina painokille sitten noin. Mä näen tyypin. Sä et nähnyt mitään, sä näit mun karvasen aivot. Kuka tappoi taas? Hiukset. Sä, Nuutti. Sä aina huudat, niin kaikki arvaa se. Tää menee paremmin nyt tätä kuvaus kuin meillä.
Mä muistan miten... Ei oikeutus käynni plänttää! Ja mä muistan miten Jere sai uuden TV:n. Se vähän se spurdoili. Vanhalla TV:llä, niin tuo Samsungin LED TV 40 tuumainen. Läänä mä suojan. Mä menen vähän pelaa CS, motherfucker. Carry package. Ja voitto! Motherfucker! Ja Nuutti tappoi vikaan tietysti heti. Jere, haluatko mun kärän? Jere, haluatko kärän? Okei. No, siinä tapauksessa. Sä oot homo. Aita vittu. No ei. Se siinä on mun se paska. Ei tullut painali. Siinä Jere. Mä menen tappaan. Jere menee nyyppänä, suojelee itteensä piilopaikalla. Millä ne Antakaa peukkuja, jos pidätte Jeren typerystä viisaana ja kirjoittakaa, jos piditte vai tykkäsitte. Stealing MSR! IMS. Stealing IMS like a boss. Muistat säkin Nuutti, joudut jossain kohtaa sitten tekemään näitä. Juu. Niin juu, heti joo. Nuutti tappaa, mutta... What the fuck? Jos Jere kuolee, te hävisitte. Ja Jere on vika, ja niilläkin on vika. Se meni sinne seuraavaksi. Me. Se on siellä takana. Varo. Se tappaa sut. Ei, mun mielestä se ei tappa ketään. Se hyppäsi alas. Vittu seikään! What the fuck? 3-3. Kuka voittaa? Mitä käytän, Niko? Käytä MSR. MSR, joo. Tää on tasapeli, jos nyt tulee half time. Ei overi. Täällä. Ei vaikka aina mä näytän jos... Yrittäkää äänestää, kumpi voittaa. Minä, tietysti. Kumpi voittaa siis? Meidän tiimi, home tiimi, motherfucker. Eli nyt mä lopetan.